Niin. Niin tota, meillä on tässä pelinurkkauksessa nyt semmoinen, että pelataan tämmöistä peliä kuin Worms 3D. Tähän on tämmöinen Sega-klassikko vuodelta 2003. Ei suositella alle 3-vuotiaille, eli alle 3-vuotiaat pistäkääpä poikki tästä. Ja tota, meillä on tässä nyt kaksi joukkoja, tämä on Juhari Donen joukkoja ja Human Team joukkoja. Ja molemmissa on 6 matoa ja spongeja löytyy. Ja sitten on pistetty vähän kamesettingsia omalla ja useampi fanitille. Ja sitten on previewia tossa ja team rosteria. Ja sitten pistetään tuosta granaatista, niin peli lähtee käyntiin. Ja sitten siitä pistetään käyntiin, että näin se homma etenee. No niin, tässähän on tämä legendaarinen latausruutu. Tämä kestää noin varttitunnin. Mutta mikäpäs tässä, kun mä kiirin. No nythän se lähti käyntiin. Kukas sieltä löytyykään? Herra Sponge. Herra Sponge. Halpomainen temppu. Toi on oikeesti eteen noin. Pelaaja työssään. No tosta lyö, tosta kato pistää täysillä ja pshuu, kato nyt se lähtee, nyt se osuu siihen. Lähellä. Voi rähmän käpylä. Niin, no siis meillä on tosiaan 4 näitä jetpakkeja, että niitä ei kannata niinku tuhlata heti alkuunsa, mutta... Ja dynamiitti. Haha, et pääse mihinkään. Ei! Kato! Hyvä. Kuolitpahan sinäkin. Just noin. Kuolitpahan sinäkin. No ihan sama, kuolit sinäkin. Älä tee mitään herra Spongelle. Tässähän siis tässä on Mr. Sponge. Se on tää serkku. Niin, tää on semmonen perus. Tuo on niin halpomainen temppu. Näin. Halpomainen temppu! Sinne mosti loiski siellä. Siellä oot ilkeä. Sponge itkee ilosta. Juuri näin, että tosiaan tässä Wormsissa on se, että tämä on aika huono peli sinänsä, mutta jos mä kato, tosta pistän sen mäkkeen, mä heitän sen. Ahaha. Se nyt ei ihan osunut, mutta osun tommonen miina, mä en tykkää siitä. Ole hyvä Spongi. Haha. Voi harmi, se ei edes kuollut. Se. Tuolla, tuossa laatikossa, niin siellä voi olla vaikka esimerkiksi banaani. Ei. Puhalluspiippi. Niin ei tuolla oikein mitään. Eli yleensä tässä tämmönen holy hand granaatti, niin se kun tuohon pistää, niin se yleensä hoitelee homman. Tuohon malliin. Näin. Ei. Toinen morskahti, Sponge ei edes kuollut. Toinen kuoli ja toinen... Sponge ei kuollut, menetti 30. Toinen jäi siihen vähän leputtaa niin raajojaan. Toinen on tätä pelannut tosiaan noin 13 vuorokautta putkeen ja sitten mä en tiedä, onko tämä ikinä pelannut. Että se näkyy niin kuin periaatteessa tässä myös sitten, että aloittelijathan tässä pärjää. Että ei tässä, niin kuin, ei tässä niin kuin taidolla tee yhtään mitään. Tuuri peli. Suuri peli tää. Pääsee ei täällä oo ketään. No voi rähmää. Kato, tää jetpäkin lepäisi ylemmäs, kato. Ha, et pääse ylemmäs. Käytä vaan se viimeinen ensin. Banaani tuli sieltä. Mä haluaisin tästä päästä. Pan 4. Hei, kuka se siellä? Sponge on siellä. Herra Sponge. Pitinkö käyttää viimeisen jetpäkin tuohon? Ei, mullahan onkin viimeisen jetpäkin käyttö. Halpa temppu. Haha, ohi meni. Haha. Sinne lähti taas yksi homing missile. Nyt se meni. Mitä ihmettä? Se jäi pyörimään siihen ympäri. Mitä? Hahaha. Mikä tää on? Yes. Yes. Se ei voi mennä. Olen voittamaton. Sinä sun aloittelijan tuuris. Kuka tässä on aloittelija? Eikö minä ollut pelannut sen 13 päivää? Mä oon pelannut 13 vuotta, saattanut tätä yhden päivän. Niinpä tietysti. Sponge! Ei lentänyt mihinkään. Siis nimenomaan taidollahan tässä mennään. Tuurilla taas sitten mitään. Eikö sä just alussa sanonut, että toiste päin? Ole hiljaa. Joo, että vähän niinku... Ja vähän nyt tohon johtosotkuun. Hei, mä sain Skeiosopsta justi sen. Mullakin on semmonen. Mikä se on? En mä tiedä, se tasoittaa noin meidän pisteet. Vähän mun tulee huono olla tässä. Lammas. Mummo, lammas, mummo, lammas. Sehän meni hyvin. Yksi ainakin osuu. Kiva kun nähdään mihin ne menee. Sinne läks. Kato. Hampurikka. Vähän sä oot ilkeä.
herraspungelle kävi. Mä tykkään susta. Köhmelmäisesti. Mitä sä nyt teet siellä? Hei herra, kato nytte. Herraspunge on siellä taukoa viettämässä. Kato miten taktisesti mennään takaisin missä oltiin. Oho. Kyllät. Eikö? No kyllä ei. Hienosti. 4 sekuntia! 4 loppuu kyllä aika. Hyvä. Just noinhan se tehdään. Viimeisellä tyypillä vedät tuolla. Totta kai. Niin ja kamikatse. Oliko se mun viimeinen tyyppi? Joo. Voi harmi. Eipä haittaa. Eipä haittaa spommia vissi. Kuka kaato toisen kerran pepsin? En kaatanut. Onneksi melkein lähellä. Hei kato, mikä se siinä? Sponsori Coca-Cola Zero. Mä vedän tosta jetpackillä. Ei, se ei mene ylemmäs. Mä en oo sitä. No mä menen alemmas sitten. Jahas, tässä on nyt pulma. Uhraanko minä spongen? Vaiko enkö? Vaiko enkö? Uhraako sponge spongen? Vai uhraako sponge spongen? Vai laittakohan blow-piippua tosta vähän? Tsuku tsuku. Kato, tosta lähtee. Tää pyrkytit sen. Sponge is up. Sponge on ylhäällä. Ja nää on ihan älyttömän sotkussa nää johot. Miks sä laitat pausen? No voi tyhmä peli. Hyvä peli, mä tykkäsin. Mä en. Muista, että tässä on nyt 5 roundia. No, mut siis ei me kuota 5 roundia tää. Kyllä me kuota. Tässä on nyt 20 minuuttia materiaalia, että noin. Oliko? Joo, että... No mutta se leikataan, niin kyllä me kuvataan toinen roundi. Tässä tuli aika hyvin, että mikä on Spongemiehen arvio? Spongemiehen arvio, että aivan P-lojen peli. P-lojen peli. Aivan... Eiku oikeesti, onko? Muutako pistettyä? 3 patonkia 15. 3 patonkia. Siis tässä Worms 3D, tää on tää on erittäin hieno peli, mä väitän, että tää on niinku mitä länsimainen peliteollisuus ei ole koskaan pystynyt samaan. Siis oikeesti. Kyllä tää on semmonen, että mun mielestä jokaisella pitäisi tää olla kotonaan. Ja ihan elämysmäinen. Oikeesti. Elämysmäinen. Joo, siis elämysmäinen. Ihan sitten tää on vielä silleen, että jos on joskus niinku esimerkiksi matoja nähnyt. Kyllähän tässä on hyvin tavoitettu niin kuin se matojen henki. Et en mä tiedä mitään vastaavaa. Niin kuin kun sä sanoit tuossa äsken, että 3 patonkia 15, niin kyllä tää mun mielestä on ihan 15 patonkia 10 patonkista. Et... Tästä ei taida enää paremmaksi päästä. Että... Kyllä tää on semmonen, että... Oikeesti. Worms 3D. Jos teillä on PlayStation 2, niin käykää äkkiä ostamassa netistä, koska en usko, että kaupoissa enää myydään tätä peliä. Niin, että tietty tässä on tämä, että alle 3-vuotiaat heittäisi saisi mielellään pelata. Että heille täytyy sanoa, että valitettavasti. Että oikeesti 15 patonkia 10, 3 patonkia 15, niin siitä tulee keskiarvoksi 7 patonkia 20. Että se on oikeesti aika hyvin. Että suosittelemme. Ja näillä näkymin sitten hyvästi.